Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Te saatatte miettiä, että Tupu, mitä ihmettä, sä oot kyykyssä, sä oot polvillas tällä hetkellä Minecraftissa. Ja niin mie oon. Ja kun te huomaatte, mitä mun hahmon liikehdintä on paljon, paljon luontaisempi kuin normaalisti. Eli kun mie kävelen, niin tää kävely on paljon normaalimpi, ja kun me juoksen, tai kyykkään tälleen hiivin vähän eestakaisin tai juoksen, niin tää on hyvin, hyvin paljon tällainen sulavampi, tää koko liikehdintä. Mä laitan iteltäni hieman noita Minecraftin ääniä kovemmalle, mut tosiaan, tää on todella mielenkiintoisen näköistä, kun Tupu juoksee täällä edestakaisin näin, ja tässä jo ei itse asiassa kaikki vielä tästä modista. Tää ei oo vaan mikään semmonen siisti liikutaan modi, vaan tää on modi, joka tuo Minecraftiin hieman lisää asioita. Muun muassa keihäitä. Näiden lyhentihyökkäykset ei oo tällä hetkellä mitkään kovin siistit, kuten te huomaatte. Isompia miekkoja, samanlainen liikehdintä. Ja katanoita, samanlainen liikehdintä. Mutta jos joku nyt on silleen, että hei, joo, tää tuo pari asetta ja sinun liikehdintä on hienoa, mutta ei mitään sen jännempää. Niin, jos saatatte myös huomata, että mobeilla on HP-baarit, niin minä haluan näyttää teille jotain aika siistiä. Ensinnäkin, kun me ollaan F5-tilassa ja käytetään boveja, niin niihin tulee tällainen tähtäysavustus, joka kertoo meille hieman, että mihin suuntaan voidaan ampua. Mutta kun me painetaan R, tuonne meidän alakulmaan ilmestyy tuommoiset kaksi uutta kuviota, jotka mahdollistaa näiden aseiden todellisen potentiaalin. Eli kun me juostaan, jos me lähden juoksemaan vaikka nyt tuota jänistä kohti ja hyökkään, niin tämä tekee erikoishyökkäyksen. Ja tämä näyttää omasta mielestä suhteellisen siistille, kun kuten varmaan itsekin huomaatte, nice! Tämä näyttää muuten oikeasti tosi, tosi nätille. Mä otin tuosta screenshotin tulevaisuutta varten. Etitään nopeasti joku uhri. Eli kuten me nähdään, tuolta lähestyy tuollainen haska vihollinen, niin tää bovin käyttäminen on omasta mielestä vähän jännä ja vaatii totuttelua, että miten tää toimii. Tätä voi käyttää tälle normaalisti Minecraft-tyyliin, mutta siinä vaiheessa se tulee sun naaman eteen tielle. Jos sä panat R, niin se vaihtuu normaaliksi Minecraftin boviksi, mutta jos sä panat R, niin se vaihtuu tähän modin boviksi. Tää on hyvin, hyvin trippaava ainakin alkuun käyttää tuota, ja vitsi mun hahmon juokseminen näyttää vähän tyhmälle. Ja älkää edes aloittako siitä, että mille tää näyttää, kun me juoksuhypin. Tää näyttää siis aivan kamalalle. Mut joo, tosiaan, meillä on siis kolme erinäköistä eri asetta. Tän lisäksi te voitte tuolla alakulmassa huomata mittarin. Ja kun me hakkaan mopeja, niin tää kyseinen mittari täyttyy. Ja kun se mittari on sadassa, me voin tehdä erikoishyökkäyksen. Joka on tässä tapauksessa tällaista pyörimistä. Eli sen voi käyttää aina silloin, kun oot tappanut joku 2-3 mobia, ja vasta sen jälkeen se niinku uudelleen latautuu. Jokaisella aseella on omat erikoishyökkäyksensä. Ja nyt joudun tehdä pari uutta monsteria tänne, että mä voin näyttää nämä kaikki. Mutta tästä mä tykkään eniten. Outs! Mä unohin tehdä tosi kriittisen jutun. Antakaa minulle hetki, että mä voin todistaa, että oikeasti tosi siisti. Noni, nyt me tehdään se sama juttu. Tupu epäonnistui sinä uudestaan. No niin, meillä on kaksi uutta vihollista. Mie nyt hoidan niitä hieman alemmin, että mie saan nää loveille. Sen jälkeen mie juoksen niitä kohti, käytän mun erikoishyökkäyksen ja ne on down. Jos näistä aseista jokin pitää valita, niin mie rakastan tätä katanaa eniten. Näytän nyt nopeasti vielä tän. Outs. No stunnaimut, niin ne on sen takia hieman vaarallisia. Mut niin, tässä keihässä on myös oma erikoishyökkäyksensä, joka on myös todella hyödyllinen. Mut mä tykkään katanasta todella paljon. Tän kanssa liikkuminen on todella nopeeta. Ja kattokaa muuten, mitä tapahtuu, jos me nopeasti painan shiftiä. Mä pystyn dodgeen vihollisten hyökkäyksiä. Siinä on pieni cooldowni, että kun me lyö vihollista, se on lyömässä minua takaisin, niin me voin hieman mennyt taaksepäin, et se ei osu minuun. Täällä on myös semmonen hieno ominaisuus, että kun tää mobi on maassa tälleen normaalisti, niin mä voin hakata sitä, ja se ei pysty hyökkäämään mun kimppuun, koska mä aiheutan siihen niin paljon damagea, että se on stunnaantunut koko ajan, eikä vaan
pysty lyödä minuun. Ja se on omasta mielestä myös tosi siisti juttu, joka tässä modissa on. Laitetaan kuitenkin nyt hieman armoria päälle ja katsotaan, että mitä ihmettä meille tapahtuu. Tästä tulee mieleen se yksi peli. Mä en muista sen nimeä, mutta siinä sä oot niinku avaruusaluksella ja sillä on tuommoinen samantyylinen tähtäin tuohon ruudun keskelle ja sit sä vaan käytät sitä asioiden ampumiseen. En muista nyt peliä, mistä oli kyse, mutta tästä tulee ihan oikeesti. En muista, oliko se Dead Space mahdollisesti, mutta siitä tulee ihan just tällainen viba mieleen. Mie en tuu tottua tähän bovin käyttämiseen tässä modissa. Tai ehkä mie tuun. Mutta nyt mie uskon, että on meidän aika hieman haastaa monstereita kaksintaisteluihin tai kenties hakata niitä ihan suurempinakin laumoina kerrallaan. Myös mobit on saanut peruserikoiskykyjä, niin niiden taistelu tulee olemaan vähän mielenkiintoista. Mutta miekään en ole täysin epävarautunut. Mie heitän nyt nää aseet, joita minä itse halua käyttää. Jos te haluatte, niin tämän pelin latauslinkki, tai siis tämän modin latauslinkki on deskissä. Te voitte itse ladata tämän ja kokeilla tätä. Omasta mielestä tämä on aivan uskomaton modi, ja suosittelen katsoa itse tarkemmin. Mutta me joudun heittämään nuo aset pois. Jos te haluatte, te voitte itse katsoa niitä, tai jos te haluatte, me voin ehkä tulevaisuudessa tehdä lisää haasteita tällä modilla, mutta huomaatte, että ilta on tulossa. Niin minä haluan testata jotain mielenkiintoista. Mie tuun kittaa tässä hieman potioneita ennen yötä ja rupeen taistelee vihollisia vastaan minun Sharpness 5 katanalla. Eli mie lisäsin tämän hyökkäysvoimaa hieman ja sen lisäksi mä otan voimapotionin, niin mie pystyn one-hittaa useimmat viholliset, jonka takia tää tulee olemaan vielä siistimpää, koska no, se näyttää vaan siistille, kun ne kuolee yhdestä lyönnistä. Mut hei, valmistaudutaan taistoon. Okei, me join myös Speed Potionin, niin me liikun hieman tavallista nopeammin. Katsotaan, mitä me saan tehtyä näille creepereille. Jaiks! Tuo meni vähän huonosti. Tässä modissa on se huono puoli, että se et voi hyökätä niin nopeasti kuin normaalissa Minecraftissa, mutta sitten taas toisaalta näiden hyökkäysten tekeminen on myös todella siistiä. Me lähestytään nyt creeper-parveja. Se tappoi vaan tuon toisen creeperin, josta aiheutui sitten ongelmia, koska minä saanut aiheutettua tarpeeksi damagea siinä sille toiselle kaverille. Ja täytyy myös hieman myöntää, että tällä tähtääminen on hieman hankalaa rehellisesti sanottuna. Mutta jos me otetaan nyt huomioon, että me voin tehdä noin, niin me veikkaa, että se on ihan hyväksyttävää, että me en aina pysty osumaan täydellisesti näihin mobeihin. Näiden väistäminen ei ole mikään ongelma. Me en ole selvittänyt, mitä noiden mobejen keltainen baari tekee. Et saaks ne sen täyteen, jos ne hyökkää mun kimppuun tarpeeksi? Tapahtuuko siitä jotain siistiä? Ei, me veikkaan, että se baari vaan tippuu tai jotain. Me en ole täysin varma, mistä siinä on kyse, mutta eiköhän myös jossain vaiheessa selvitetä, jos se on selvitettävissä. Mut nyt, kattokaa tätä. Mie juoksen tähän. Ja se on gone! Se on niin siisti! Se, mille tuo näyttää, on niin siisti. Nice, se näytti tosi hienolle. Mun täytyy, siis, tää modi on oikeesti todella mielenkiintoinen. Mie ehkä kokeilen muitakin aseita nyt huvikseni tässä, kun sille tilaisuuden saan. Yksi asia, joka vaatii totuttelemista on myös se, että me voin nähdä oman kehoni. Lisäksi näyttää sille, että me leijun ilmassa tämän modin takia. Monet mobit on, ei välttämättä ole isompia, mutta välillä ne tuntuu valtaville, vaikka normi Minecraftissa, jos me painetaan R, niin ne ei ole niin isoja. Ainakin välillä tuntuu, että niiden ei kuulisi olla niin isoja, mitä ne on. Mutta ehkä ne sitten on. Ja no, oman ruumiin näkeminen Minecraftissa, se, että miten se näyttää, niin se on hieman hämmentävää. Ja tää on myös hieman buginen, kuten huomaatte, mä istun tällä blokilla, mutta näyttää, että mä oon tuossa ylemmällä blokilla. Ne on pieniä haittoja, mutta silti tää näyttää tosi siistille. Mennään hakkaa lisää monstereita. Tässä on meidän jättimiekka. Jaiks! Tällä hyökkääminen kestää pitkään, niin
Me en ole sata varma siitä, että kuinka turvallista tällä on esim. Hyökätä creeperin kimppuun. Tässä tosiaan on sharpness 5 ja mulla on strength 2, eli jos mulla olisi se maksimipotioni vedettynä, niin tää olisi se paras, millä siihen pystyisi. Mulla on edelleenkin tää epärealistinen nopeus, mutta me otetaan se kohta pois. Me myös otan nämä muutkin potion-efektit pois. Ja ne tappelee keskenään. Hyvin mielenkiintoista. Mutta tosiaan, tää ase on joka tapauksessa supervahva. Tää tekee 17 damagea per lyönti. Myös tavallisia aseita on muokattu, mutta mulla ei ikävä kyllä tässä videossa aikaa käydä niitä läpi, jos mä haluan hakata muitakin monstereita. Joo, me veikkaan, että me on valmis jollekin oikealle bossille. Okei, tässä on meidän ensimmäinen vastustaja. Mulla ei ole potion efektejä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ai! Se tekee jonkun erikoishyökkäyksen nähtävästi. Niin, mulla on nähtävästi oma stamina-mittari, ehkä. Tai tää ase, jota mä käytän, hidastaa minua huomattavasti. Mä en ole varma, että kumpa asetta tätä vastaan kannattaa käyttää. Outs, joo. Se nähtävästi pystyy tehdä oikeasti pahaa damakia, jossa pääsee liian lähelle. Ja me veikkaan, että tätä vastaan olisi oikeasti järkevämpi tapella bovilla, mutta me en ole varma siitä, että paljon meillä on nuolia. Ja me veikkaan, että tietenkin haluatte nähdä, että mitä tällä aseella pystyy tehdä. Juostaa sitä kohti ja tehdä erikoisyökkäys. Ahaa! Me sain sen just alas. Tuo kaveri on vaarallinen, etenkin tässä modissa. Tietyllä tavalla me tykkäisin, että näillä aseilla pystyisi liikkuu enemmän. Ehkä katana olisi ollut tuota vastaan parempi. Mutta joka tapauksessa erittäin vakuuttavaa. Katsotaas, mitä muita monstereita tässä pelissä on. Blatse, oletko sinä muuttunut? Meidän rakas roihumme ei näytä sille, että kaverissa olisi mitään muutoksia. Osui kyllä minun aika pelottavan hyvin tuossa äsken, mutta ei näytä olevan mitään muuta muutoksia. Muita muutoksia osaan puhua. Tässä on meidän rakas pillageri. Ei mitään erityistä hänessäkään. Tässä on vindikaattori ja näistä minä ainakin tiedän, että nämä on jollakin tavalla erityisiä. En guard! Joo, näyttää sille, että niitä on hieman muokattu. Minä olen sata varma, että joo, jos ei muuta, niin se ainakin osaa seurata minua todella hyvin. Ai jaa, sulla on tuommoinen aika, jolla sinua ei voi hakata. Joo, nää kakkaverit ei ole nähtävästi kauhean kivoja. Ja sit meillä on veksejä tuon meidän pääkaverin kanssa. Ja minä olen varma siitä, että tykkääks me tuosta pääkaverista. Tähän tarvitsisi luultavasti jo potioneita, koska tää modi tietyllä tavalla tekee näiden vihollisten hakkaamisesta hankalampaa. Ainakin omasta mielestä. Joo, veksit on paljon vaarallisempia tässä modissa kuin normaalisti, koska ne pystyy tehdä jonkin superhyökkäyksen. Mie en ole ehkä tappelemassa tuota kaveria vastaan. Ainakin minulla pitäisi olla kunnon varusteet. Mie veikkaan, että minun normaalit varusteet, mitä minä käytän, ei ole ihan tarkoitettu edes normi Minecraftissa tuommoiset perustimanttikammat noiden kavereiden kanssa tappelemiseen. Minulla on nähtävästi kauheasti ongelmia sanoa asioita. Ja jos te huomaatte minut haamuna, niin näyttää sille, että minulla olisi paljon reikiä ja kaikkea muuta. Minä en tiedä, mistä se johtuu. Mut joo, en ole tappelemassa tuota kaveria vastaan nähtävästi, ainakaan näillä varusteilla. Me on kuullut myös pelottavia asioita Iron Golemista, ja me en ole varma, haluanko me tappella sitä vastaan. Effektikive. Me tuun varmaan ottaa resistance 4:stäkin huolimatta aika kovasti selkään tältä kaverilta. Käsittääkseni 5:llä minä otan enää yhtään damakea, eli me blokkaan 80% tämän kaverin damakesta. Et mun teoriassa pitäisi olla turvassa, kun me nyt hakkaa sitä, mutta saattaa olla, että me saa joka tapauksessa selkään. Jikes! Ei, me on täysin turvassa nähtävästi. Mulla on, no en nyt ihan täysin turvassa, mutta silti aika hyvässä turvassa. Jaiks. Tuon kaverin kuolianimaatio oli kyllä aika järkyttävän näköinen.
Katsotaan vielä nopeasti videon loppu, että mille näyttää, kun kaksi mobia tappelee keskenään. No niin. Jaiks. Tuo kaveri murhatti ihan totaalisesti. Kokeillaan uudestaan. Okei, nyt meillä on täällä pari kaveria tappelemassa keskenään. Ja se näyttää muuten oikeasti aika siistille näiden välinen tappelu. Et joo. Me veikkaa, että tää video oli tällä kertaa tässä. Me nähdään ensi videon parissa. Tällä kertaa ei muuta. Nähdään ensi videossa. Näkemiin. Huhhuh. Me taidaan jatkaa tällä hieman leikkimistä vielä ennen kuin me lopetan. Moi moi.